No niin, tervetuloa Muikku puhuu podcastiin. Tänään keskustellaan psykologiasta ja psykiatriasta ja työelämästä. Mä oon psykologi Elina Vierimaa ja mulla on tänään täällä vieraana psykiatri Perttu Eskelinen. Kiitos Perttu, kun lähit podcast-vieraaksi ja tervetuloa. Kiitos, kiitos Elina. Oon tosiaan kuopiolainen ja haluan täsmentää, että nyt olen nuorisopsykiatri, eli toki psykiatri, mutta vielä oikeastaan erikoistunut sitten tähän ihan nuoruusikäisen ihmisen psyykkisiin häiriöihin, mutta totta kai mulla on kokemusta myös niin kuin aikuisten psykiatrisista häiriöistä ja työntekemisestä aikuisten kanssa. Niin, eli psykiatrian alalla kuitenkin sitten erikoistuminen vielä on sitten ikäryhmittäin, että lapset tai nuoret aikuiset, onko vielä vanhuuspsykiatria niin kuin erillään? No jos mennään oikeastaan heti jo juttelemaan tästä aiheesta, niin näin on käsittänyt, että ihan kaikissa maissa nuorisopsykiatria ei olisi omana erikoisalanaan, että se voi olla lastenpsykiatrian alla. Eli joo, on niin kuin täysikäiset ja alle sitten niin kuin 18-vuotiaat se jako, mutta vanhuspsykiatriaan voi kyllä silleen niin kuin yleensä aikuispsykiatrit sitten niin kuin varmaan spesialisoituu siihen vanhuspsykiatriaan, mutta että minun mielestä vanhuspsykiatria ei ole kuitenkaan ihan oma erikoisalansa. Joo, mielenkiintoista. Mehän ollaan Pertun kanssa molemmat töissä oppimis- ja ohjauskeskus Valterissa tällä hetkellä. Valteri on opetushallituksen alaisuudessa toimiva tämmöinen valtion organisaatio. Oppimisen tuen kentällä toimitaan, eli Valteri semmoinen päätehtävä on auttaa kuntien kouluja ja oppilaita ja erityisesti sitten niitä vähän enemmän tukea tarvitsevia oppilaita, eli semmoisia erityisen tuen asioita käsitellään. Ja jokaisessa Valteri-toimipisteessä toimii sitten vielä oma pieni erityiskoulu, että Perttu on tosiaan siellä Kuopiossa ja minä olen Mikkelin toimipisteessä. Ja se ei ole nyt ehkä kuitenkaan ihan semmoinen tavallisin paikka psykiatrille työskennellä tuo kouluympäristö, niin haluaisitko Perttu vähän kertoa, että millä lailla olet päätynyt nyt Valteriin ja niin kuin kouluympäristöön nuorisopsykiatriksi? Okei, tämä on mielenkiintoinen juttu. Kun tiesin, että tullaan tämmöisistä aiheista keskustelemaan, niin mä ihan mietin, että lähdenkö niin kaukaa kuin oma peruskoulu. Lähdenkö kertomaan sieltä vai sitten, kun olen jo ollut tavallaan työelämässä lääkärinä? No tosiaan se ihan jo itsessään se, että niin kuin lääkärin ammattiin lähtee, niin siihenkin liittyy semmoinen jännä tarina. Mä ajattelin, että mä voisin lyhyesti kertoa sen, että mä olin kaverin, hyvän ystävän perheen luona uuden vuoden illan tai yön tämmöisessä ruokailuhetkessä. Ja sitten siinä oli varmasti sitten meillä lukio päättymässä. Ja sitten tämä kaveri isä, joka on lääkäri, niin hän kysyi sitten myös minulta, että no Perttu, että mitä sä ajattelit tehdä sitten lukion jälkeen. Ja mä sanoin, että no mä oon vähän miettinyt, jos lääkäriksi lähtisi. Ja se kahtoi minua ja sanoi, että tiedätkö sä, että se on kutsumusammatti. Ja sitten minä silleen vähän häkeillyt, että jaa, että onkos mulla kutsumusta. Ja mä en sitten ollutkaan ihan varma ja mä sitten hain yliopistolle, mutta mä menin ravitsemustiedettä sitten lukemaan. Ja okei, joo. Joo. No sitten siinä pitkä tarina, mutta lyhyesti ottaen, niin minäkin sitten kuitenkin menin seuraavana vuonna sitten lääketieteellisen pääsykokeisiin ja pääsin sisään ja olin siinä ravitsemustieteen opintojen aikana, olin hirmu kiinnostunut silloin niin kuin terveydestä, urheilusta, kuntoilusta, tämmöisestä niin kuin varmaan yksilön ja nuoren aikuisen hyvinvoinnista ja liikuntalääketiede, joka ei ole lääkärinvetoinen ala, mutta siis niin kuin terveystieteiden maisteri, liikuntalääketiede, niin ravitsemustiede ja liikuntalääketiede kiehto, mutta sitten minä kuitenkin päädyin kuitenkin lääkärin uralle ja minua oli aina kiinnostanut kuitenkin sitten se, että jotenkin mulla oli semmoinen olo, ehkä joku tämmöinen ymmärrys tai intuitio, että se minun tulokulma on semmoinen tähän lääkäriyteen, että ihmisen psyyke vaikuttaa älyttömän paljon meidän terveyteen, myös keholliseen terveyteen ja tavallaan myös laajemmin yhteiskunnalliseen hyvinvointiin. Ja kyllä se sitten siinä lääkäriopintojen aikana se sama olo vaan tuntui olevan koko ajan ja ehkä semmoinen holistisempi, semmoinen kokonaisempi, että niin kuin mitenkä kaikki eri osa-alueet ihmisessä
niin keholliset kuin henkiset ja psyykkiset ja tunteisiin liittyvät ja aivojen toimintaan liittyvät, niin ne minua yhteensä silleen kiinnosti. Ja siitä minä sitten päädyin psykiatrialle ja sitten siinäkin lyhyt semmoinen tarina, että sitten mä tein opiskeluaikana aikuispsykiatrialla töitä ja sitten mulla oli vähän olo, että oho, että ehkä minä haluan olla siinä sairausprosessin niin kuin mieluummin alkuvaiheessa mukana, että mä voisin ehkä siinä tehdä enemmän ihmisten auttamista, kun vielä ne tavallaan ongelmat ei ole mennyt niin pitkälle. Mm, eli ajattelet, että siellä nuoruudessa on vielä niin kuin enemmän vaikutusmahdollisuuksia sit hoidossakin ehkä? No kyllä, ja sehän oikeastaan oli semmoinen tosi mielenkiintoinen pointti, että sitten kun mä menin, heti kun mä valmistuin 2012 lääkiksestä, niin mä halusin sitten mennä nuorisopsykiatrialle niin kuin erikoistuvaksi lääkäriksi, ja sain sitten sen erikoistuvan lääkärin viran sitten siinä. Ja sitä sitten heti siellä alkoi niin kuin tulla semmoista tietoa, että joo, että sitä niin kuin tuolla meidän työkentällä pidetään, että se on toinen mahdollisuus se nuoruusikä. Että jos varhaisissa vaiheissa silloin pikkulapsi aikana on ehkä ollut haasteita, voi olla jotakin näitä kehityksellisiä ihan vaikka niin kuin autismikirjoa tai jotakin sen tyyppistä, että jo aivoissa on ollut jo kehityksellisesti jotain semmoisia ilmiöitä, jotka on vaikuttanut ja toki sitten kaikki se, mitä vauva ja pikkulapsi ajan aikana tapahtuu, niin nuoruusiässä ne periaatteessa tulee silleen uudelleen arvioitavaksi ja uudelleen käsiteltäväksi ne samat ilmiöt. Toki uudenlaisessa valossa ja sitten onhan sillä lapsella kautta nuorella sitten erilaisia kykyjä myös itse näitä ilmiöitä niin kuin käsitellä ja kohdata itsessään. Ja ehkä vanhemmatkin on sitten siellä niin kuin taustalla erilaisessa tilassa nuoruusikäisen kanssa. No joo, eli sillä lailla se sitten kuitenkin minua kiinnosti ja minusta tuntui, että tämä nuorisopsykiatrin tulokulma olisi niin kuin ehkä se fiksu ja sen minä sitten valihin. Joo, tosi kiinnostavaa jotenkin, miten sä kuvaat sitä, että kun lääkäri lähtee ehkä sitten sieltä niin kuin aluksi kehon kautta ja sitten kiinnostuit siitä, että miten se niin kuin mieli ja psyyke sitten oikeasti vaikuttaa myös siihen kokonaisterveyteen ja itse sitten kun on psykologi, niin se lähtökohta on taas enemmän sitten sieltä mielen ja psyyken kautta, mutta itse olen tässä opintojen ja sitten työelämän kautta aikana aika paljon kiinnostunut siitä, että mikä se kehon vaikutus sitten tähän kokonaisuuteen on ja esimerkiksi hengityksen rooli ja tietenkin uni ja ravitsemus ja tällainen, että meillä on tavallaan se pohja niin kuin lähtee vähän eri suunnista ja sitten huomataan, että se niin kuin yhdistyy just tällä lailla kokonaisvaltaisesti, holistisesti sit kuitenkin ihmisessä ja ihmisen hoidossa ja hyvinvoinnissa. No tuo on tosi mahtavaa kuulla, että me oikeastaan lähdettiinpä me mistä näkökulmasta liikkeelle, niin me sitten huomataan se, että me ollaan kokonaisuuksia. Ja ihmisen ongelmat ei voi olla psyykkisiä tai tunnetason tai aivotason ongelmia ilman, että siellä on se keho ja se biologian taso mukana. Kyllä. Ja sitten meillä on se sosiaalinen puoli ja se ympäristö ja näin. Mutta se vastaus siihen kysymykseen, että miten minä päädyin Valteriin, niin sitten tavallaan se, että no toi... Se on aika yleistä, että nuorisopsykiatrit työskentelee erikoissairaanhoidossa, eli se tarkoittaa, että ollaan yleensä niin kuin keskussairaaloissa tai yliopistosairaaloissa tai sitten tämmöisissä paikallisissa, ehkä niin pienemmissäkin terveydenhuollon yksiköissä, mutta kuitenkin siellä pitää olla sillä lailla, että siellä on tarve sille erikoislääkärin työpanokselle. Valteriin päätyminen oli sillä lailla jännä juttu, että mä olin tehnyt jo siinä sen erikoistumisen aikana paljon sitä työtä erilaisilla niin kuin nuorisopsykiatrisilla osastoilla ja sitten avohoidossa tosi monissa eri työryhmissä ja muutamissa eri työpisteissäkin. Ja sitten siinä vaiheessa tuntui, että kun omassa elämässä oli myös kohtuullisen nuoret omat lapset vielä ja siinä on semmoiset elämän ruuhkavuodet päällä, niin sitten tuntui, että oho, että kylläpäs tämä erikoissairaanhoidon työ on aika semmoista puuhakasta niin sanotusti. Että niin kuin varmaan monet ihmiset on mediaa seurannut, niin tällä hetkellä on tosi paljon sitä lasten ja nuorten ja toki aikuisten ja sitten perheiden tämmöistä pahoinvointia ja hankaluutta, mihinkä sitten terveydenhuollossakin yritetään niin kuin vastata. Ja sitten mulle tuli semmoinen olo, että tämä on nyt aika puuhakas homma, niin kuin jokainen työpäivä. Ja sitten
aloin sitä ihan miettimään, että olisikohan mulla mahdollisuuksia uralla niin kuin kokea myös erilaisia lääkärin työtehtäviä, ja sitten mulle avautui tosi hieno mahdollisuus. Sitten sain oman esimieheni kautta sieltä nuorisopsykiatrialta tiedon, että tämmöinen Valterikoulun lääkärin virka on täyttämättä Kuopiossa, ja siihen hain ja tulin sitten valituksi tähän, ja se on oikeastaan ihan rehellisesti sanottuna se, että mä oon kokenut tämän ihan mahtavana tilaisuutena nyt sitten minun uralla, kun mä pääsen täällä Valterissa tällä hetkellä käyttämään sitä kaikkea oppimaani ja kokemaani ehkä hyvin semmoisessa uudenlaisessa ympäristössä, kun tässä on nyt kuitenkin, mä oon koulun työntekijä. Ja Valterikoululla on tietysti sitten vielä oma roolinsa varmasti tässä Suomen koulujärjestelmässä, että tämä on vielä hyvin semmoinen tavallaan pieni, jos verrataan kunnan kouluihin niin kuin instituutiona pieni, mutta että meillä on varmasti se rooli, että me pystytään ehkä kehittämään ja ohjaamaan sitten sitä kunnan koulun toimintaa. Ja sen minä niin kuin koin ammatillisesti ihan todella, todella suurena positiivisena asiana, että täällä on niin kuin sitä semmoista uuden kehittämisen ja ehkä semmoisen laajemman yhteiskunnallisen vaikuttamisenkin mahdollisuutta. Ja tuommoinen kehittämistyöhän, sehän vaatii kuitenkin aikaa, se vaatii luovuutta, pitää olla vähän niin kuin tilaa siltä niin sanotulta perustyöltä, sitten tehdä sitä semmoista yleensä tiimityönä semmoista kehittämistoimintaa, niin mä oon kyllä itse kokenut kanssa, että Valterissa se mahdollistuu. Eli vähän samat kokemukset, että niin kuin hyvä mahdollisuus myös psykologille tehdä sitten semmoista niin kuin vähän eri näkökulmasta työtä, kuin sitten ehkä semmoinen, psykologiahan paljon koulussa on, mutta sitten tuolla peruskouluissa oppilasmäärät voi olla vaikka, että psykologin vastuulla on 1000 oppilasta. Kaikki ei tietenkään niin kuin psykologin luona käy, eikä kaikkia edes tapaa, mutta että tavallaan se että niin kuin ketä palvellaan, niin se pohja on niin kuin niinkin suuri, kun taas sitten tässä Valterissa, niin tietenkin se on niin kuin paljon pienempi se oppilasmäärä, mutta sitten siihen työhön mahtuu paljon sitä esimerkiksi kuntien, koulujen, työntekijöiden kanssa yhdessä tuumaamista ja semmoista konsultointia. Joo, minusta sä puhuit ihan siitä asian ytimestä, minkä minäkin huomasin, että siellä erikoissairaanhoidossa me vastattiin siihen nuoruusikäisten ja heidän perheiden ja vanhempien siihen hätään ja avun tarpeeseen, se mikä me niin kuin pystytään niillä resursseilla, mutta että sehän on, niin kuin mediassakin sitä on ollut niitä tilastoja, että se on niin monta vuotta jatkunut se lähetetulva, ja kun se sitten vuosien saatossa kumuloituu sinne, niin se on sillä lailla se työpäivä siellä erikoissairaanhoidossa tuntuu, että siinä vaan hoidetaan se nyt tällä hetkellä käsissä oleva avun tarve, vastataan siihen, ja sitten aika vähän enää tuntuu olevan niin kuin resursseja sille kehittämiselle, joka minua on kuitenkin kiinnostanut aina. Ja nyt minä koen, että tässä on sitten se paikka ja mahdollisuus, missä pystyy siihen keskittymään myös.